No niin, tervetuloa seuraamaan tätä Kemin mangapäivän vuosimallia 2025 cosplay-kisaa. Tuossa justiin laskeskeltiin, että edeltävästä Kemin mangapäivästä onkin jo semmoinen kevyt 10 vuotta aikaa, niin oli jo ehkä vähän aikakin tuoda tämä perinne takaisin. Mä olen tosiaan Heta, yksi täällä tapahtuman järjestäjistä tuossa Kemin kaupunginkirjastolla töissä. Ja nyt myös tosiaan tämän kisan juontajana täällä tänään. Meillä on lavalle tulossa 6 upeaa kisaajaa. Ja sen pidemmittä puhetta voitaisiin ottaa ensimmäinen sieltä tänne lavalle. Eli ensimmäiseksi Cherry hahmolla Luka Megurine Vocaloidista. Niin, ja annetaanpa raikuvat aplodit ensimmäiselle kisaajalle. Seuraavaksi lavalle astelee Ina hahmolla Jinx Arcaneista. Ja seuraavaksi otetaan lavalle Miska hahmolla Tsunade Narutosta. Seuraavana sitten Smepulo-hahmolla Nagito Komaeda Danganronpa SDR 2. Ja seuraavaksi lavalle astelee EK-hahmolla Rarity My Little Ponysta. Ja sitten 6. otetaan lavalle vielä Julia hahmolla Sophie Liikkuvasta linnasta. Sitten voitaisiin tässä nyt ottaa sitten kaikki nämä meidän upeat kisaajat yhteiskuvaa varten tuohon lavalle. Ja nyt saa sitten räpsiä niitä kuvia muistoksi, kaverille muistoksi, kisaajille muistoksi. Ihan hetki vielä aikaa räpsiä, jos ei vielä kerennyt. Ja annetaan vielä raikuvat aplodit kaikille meidän upeille ja rohkeille kisaajille, jotka lähti tänään tänne mangapäiville kisaamaan.
Joo, ja tästäpä käytännössä suoraan siirrytään sitten esitellään meidän tuomarit tässä nyt ensin. Eli mä olen tosiaan Heta. Olen ollut Skenessä mukana parillakin nimimerkillä, mutta nykyinen vakiintuja on Firit vuodesta 2012, kun olen mahtanut olla, ja vuodesta 2013 asti itsekin ollut näissä cosplay-kilpailuissa mukana. Nyt muutama otteeseen myöskin tuomarina, ja mitä tässä on kaikkea tullut vuosien varrella tehtyä. Tosiaan sitten meillä on täällä myöskin Salla. Moi. Elikkä on Salla. Sallukka cosplay nimellä on tuolla somen puolella ja kisannut en oo itse asiassa ihan hirveästi, ihan muutama kerta vaan ja nyt sitten ensimmäistä kertaa tuomariin penkissä. Ja no harrastusvuosia mulla on reilusti yli 10 vuotta tässä kohtaa, että ei sitten sillä kisa- tai tuomarointitaidolla, mutta sitten kokemusvuosilla. Eli tällaisella pohjalla tänään liikkeellä. Siirrytään ihan juuri kohta tuohon palkintojen jakoon. Sitä ennen haluan vielä yleisöllekin sanoa suuret kiitokset siitä, että tulitte seuraamaan tätä kilpailua. Ja sen lisäksi myöskin tuonne meidän someen sekä esimerkiksi sinne, mihin tässäkin oli tuo ilmoittautuminen, eli nuoret.kirjasto@kemi.fi, niin sinne saa myös laittaa ehdotuksia tulevia cosplay-kisoja ajatellen, koska kyllä mangapäivästä olisi nyt tarkoitus tulla taas vuosittainen tapahtuma tänne Kemiin. Ja joo, tosiaan tänä vuonna oltiin pikkasen tämmöisellä ehkä kireällä järjestysaikataululla liikkeellä, mutta nyt tähän meillä on kokonainen vuosi suunnitella sitten seuraavaa tapahtumaa ja tehdä niitä parannuksia, eli palautetta otetaan ehdottomasti tästä ja tapahtuman kaikista muistakin osa-alueista kyllä vastaan. Sittenpä varmaan siirrytään siihen palkintojen jakoon, eli tosiaan me palkitaan tänään yksi kisaista. Ja tosiaan mitä nyt palkintoihin tulee, meillä on tässä yksi palkinto valmiina ja sitten se diplomi oli tosiaan vielä, se on sieltä tulossa. Arvon Kanva päätti, että hän ei päästä meitä tekemään sitä diplomia, niin oli vähän tämmöistä pikkusäätöä vielä tässä, kun ei muuten mitään semmoista paniikin poikasta missään vaiheessa ole. Joo, elikkä no niin, elikkä ollaan valittu tosiaan yksi voittaja. Perusteilla asussa oli hyödynnetty tekniikoita varsin monipuolisesti. Maskeeraus hyvinkin onnistunut. Hahmorakkaus näkyy kauas. Ja kivasti on myös käytetty kierrätysmateriaaleja tämän puvun tekemisessä. Kemin mangapäivän vuoden 2025 cosplay-kilpailun voittaja. Ja nyt voisi vähän semmoista jalkatominaa rummun pärinää. On Cherry-hahmolla Luka Megurinen Vocaloidista. Onnittelut voittajalle. Ihan super iso kiitos kaikille meidän osallistujille. Olitte oikeasti kultaakin kalliimpia meille kaikki teistä tänään. Annetaan vielä aplodit kaikille. Tältä erää tämä varsin myönnettäköön nopeatempoinen cosplay-kilpailumme on tällä erää ohitse. Kenties ensi vuodeksi saamme jotain väliaikaesitystäkin tähän, niin sitten vielä hieman enemmän viihdykettä. Kiitos kisaajat, kiitos yleisö, pitäkää hauska loppukonipäivä.